seuraavat henkilöt. Antti Salminen Helsinki, Ritva Nummela Loppi, Kyllikki Honka Holmalahti Jyväskylä, Tauno Mönkkönen Kuopio, Mauri Joutjärvi Kouvola, Annikki Iivari Kemijärvi, Kaarina Juuti Heinävesi, Tauno Puolakka Oulu, Eero Portaankorva Tampere, Matti Virta Seinäjoki, Jouko Kauppinen Lehmo, Ritva Raanholm Närpiö, Viljo Smed Järvenpää, Sinikka Kurjenrauma Rusko. Hallitus esittää hyväksyttäväksi. Hyväksytään. Viljo Smed ja Sinikka Kurjenrauma. Kiitän kaikkia kunniajäseniä niitä ansiokasta työstä, mitä olette vuosien kuluessa tehneet eläkkeensaajien jäsenistön puolesta. Teillä on pitkä tausta kaikilla jo näissä yhdistystehtävissä ja ollaan eläkkeensaajien kanssa erilaisissa tehtävissä. Te olette nauttineet varmasti tekemisestä, mutta nyt myös on nauttineet ne henkilöt, kenen edestä olette työtä tehneet. Toivotan teille oikein hyvää syksyvä tai kevättä, kesää ensittäin ja syksyvä ja siitä sitten tulevaisuutta teille. Tapaamme varmasti vielä monessa muussakin tapahtumassa teitä. Ja jaelujen on kunniakirjasta, sen jälkeen toivon, että jäätte siihen vielä olemaan valokuvausta varten.